Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tässä videossa me näytän 2024 hevoset. Ja aloitetaan nyt vaikka varsoista. Eli ekana on siis tällainen ja tämä on varsa ja tämä on Mila. Ja mä en muista tämän rotua. Tää on ihan supersöpä. Sitten on toinen varsa ja tää on Täplä. Ja tää on ihan supersöpä myös. Sitten on tällainen ja tämä on Star. Sitten on tällainen ja tämä on Minimustikka. Sitten on tällainen varsa ja tämä on siis tällainen ihan supersöpö. Ja tämä on siis niin toi rosetti, koska siinä on tuo rosetti. Mutta on ihan supersöpö. Sitten mun vikavarsa on tällainen ja tämä on siis Cash ja tää on ihan supersöpö. Tää on mun uusin varsa, mitä mulla on. Ja sitten mennään ponien pariin. Mulla ei ole hirveästi poneja kuin yksi vaan. Tässä on siis tämä poni ja tämä on siis Sintu. Ja en muista nyt taaskaan tää rotua, mutta Sintu, eli tää on poni. Sitten mennään hevosten pariin. Eli ekana hevosena meillä on Donna ja tää on muistaakseni Suomen hevonen. Tai tää on varmaan Suomen hevonen, mutta tää on siis Donna. Nyt vaikka pistän nää hevot siis niin kuin tälleen tähän, että ne kattoo. Sitten jätetään taas samaa sukua. Ja tää on siis Kantar ja tääkin on Suomen hevonen, koska eikö Suomen hevoset ole aina ruskeita? Niin tää on varmaan Suomen hevonen. Sitten on tällainen ja tämä on Mustikka ja sitten tämän poikainen koska tää on Minimustikka. Ja tää on supersöpö. Tää on siis varmaan poni, koska tälle ei mahu tälle ei mahdu tämä. Katsokaa vaikka, jos tän pistää tälle, niin tää menee vaan tohon asti. Tätä ei sitten enää saa. Mutta tää menee rikki. Katsokaa nyt. Tää on sellainen vähän isompi turpanen. Mutta joo. Mennään seuraavaan hevoseen. Sitten meillä on Valkotäplis ja Valkotäplis on... Sori jos mä lakaan, kun mä en muista tämänkään rotua, mutta tää on varmaan... Mutta tää on siis Valkotäplis ja tää on ori. Ai niin, mä unohdin sanoa, että onko tää oria vai tamma. Tää on tamma. Tää on tamma. Tamma. Ja tamma. Mennään seuraavaan hevoseen. Sitten on Lumi ja Lumi on tamma. Sitten on tämä mun ihan uusi hevonen eli Kapu. Ja Kapu on ori, joo. Sitten on tällainen nimeltään Milla ja tämä on siis tamma. Ja tää on mun yksi uusimmista hevoista. Sitten on Han ja Han on ori. Sitten on Bob ja Bob on ori. Sitten on Juoksu ja Juoksu on ori. Sitten on Musti ja Musti on myös ori. Sitten vikana, mutta ei vähäisimpänä, niin Felix. Ja hän on ori. Ja myöskin kiitti kun katsoit tätä videon. Ja tässä oli siis mun kaikki sleissit. Tai siis sleisepat. Ja mun lemppari sleis on siis ehkä Bob tai sitten Musti tai Donna. Ehkä Donna on mun lemppari niin tytöistä tai tammoista. Ja sitten pojista on ehkä Kapu. Koska Kapu on sellainen ihan sikasöpö, niin Kapu on mun lemppari poika. Mutta varsoista sitten on ehkä Cash, koska Cash on sellainen rauhallinen ja tyytyväinen.
Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon ja tilatkaa mun kanava, koska mä teen sit spessun, kun tulee 300 tilaajaa ja mulla on nyt 226 tai 25, niin nähdään seuraavassa videossa. Heippa!